Robi. Nyt olisi aika jatkaa taas vahvasti räkin parissa. Eli nyt täällä on tää vasaralakka kuivunut ihan hyvin. Täällä on paikoittain näkyy vielä tipluja. Missäs niitä nyt on? Ei tullut ihan mahdottomat. Tuolla on kauheet tiplut. Mahdottoman tasane antaa kovettua. Sen jälkeen kun on täysin kovettuneet, mä vedän mattopuukolla pahimmat pois. Ja jos siihen jää vielä jotain fiksattavaa, niin sitten maalataan ne takaisin. Mutta so far so good. Pinnasta tuli semmonen kuin odotin, eli vähän tommonen epätasainen. Saa olla semmonen ihan kivan fiilinen niinku käteen niin sanotusti tää maali. Eli se on semmonen vähän, vasaralakkapinta. Jes, ja pitäis pysyä. No me ruvetaan nyt sitten seuraavaksi kiinnittämään niitä päätteitä. Ja kaikki päätteet tulee kiinni tämmöisillä tärinäkumeilla. Elikkä tää on siis vulkanoitu kumi, ilmeisesti. Ja tää niinku taittuu tästä keskeltä, elikkä tää on pelkkää kumia tässä keskellä. Ja mä mietin eka siten, että jos ne jättää tähän ylös, ja siinä oli varaa sitten, että sen pääte vahtuu tästä ylös. Mut entäs jos ne upottais tänne sisälle sitenkä, että se tulisi niinku tohon tolleen, että siinä tulisi joku prikka tai kaksi, että se nousee pikkasen tuolta ylitte. Ja sitten ne olisi kiinnitetty niinku alapuolelta kaikki päätteet kiinni. Joo, lähdetään miettimään. Mulla on nyt vielä noita isoja monopäätteitä, niin tehdään tänne alas. Täällä on noille SS4A:lle kiinnityspisteet, niin ruvetaan vähän katsomaan niitä ja kiinnitetään se näillä kiinni, mikäli siinä onnistutaan. Jos tulee suttuja ja sekuntaa, niin sitten tulee suttuja ja sekuntaa. Mä testaan eka, mun täytyy ottaa jostain joku raudanputken pätkä. Tässä on esimerkiksi tämmöinen jämäpalanen. Testaan tätä, laitan ruustykkiä kiinni ja tsekkaan, että onko se edes mahdollista saada tää mahtumaan tonne, mitä sille pitää tehdä niin poispäin. Tsekataan se eka, sitten laitetaan kiinni. Ei muuta, ruvetaan hommiin. Never felt the way that I feel tonight. You've got me feeling like this moment's so right. You take me to that special kind of place. And now I'm dancing like I'm losing my mind. Your touch sends shivers down my spine. You make me feel I'm living in a dream. You've got me going crazy. Hey,
never felt the way that I feel tonight. You've got me feeling like this moment's so right. You take me to that special kind of place. And now I'm dancing like I'm losing my mind. Your touch sends shivers down my spine. You make me feel I'm living in a dream. You've got me going crazy. No niin, alkaa olla loppusuoralla. Ja otetaan tosta vähän valoa. Elikkä täältä se nyt sitten näyttää. Vähän mietiskelen tossa, että jos vaikka lyhentäs noita... No. Lyhentäs näitä tappeja hieman sen verran, että siihen saisi ainoastaan locknutin kiinni, mutta... Ihan hyvä se nyt on jo toistaiseksi. Ne ei ihan ollut kauhean keskellä noi tapit. Mutta ne sai se vääntyy sitten sen verran antaa toi kumi periksi, että saadaan niinku kunnolla kiinni. Tänne joutui päätteeseen tekee 8 reijät tonne, toi on 6 pultti, niin mulla oli 8 tossa seuraavassa tossa käpyterässä, niin teki siihen vähän liian iso reijä, mutta nyt se on ihan jees. Et nyt se niinku joustaa, se on niinku sähköisestikin irti, eli ei, kori ei ole tässä rungossa ja tämmönen autorunko, että häiriöitäkään ei pitäisi tulla, kun ne on
kokonaan kumien varassa. Ja sitten kumit antaa sen verran periksi, että semmoinen mikrotärinä ei pääse tänne. Toki jos koko vahvistintelinä hyppii ylös alas, niin sitä ei voi välttyä, mutta semmoinen pieni tärinä jää vallan pois. Jes, tykkäsi, dislikeasi, tykännyt ja kommentoi, mitä mieltä saat mun tavasta kiinnittää päätteet. Onko pro vai no? Eikä muuta, jatketaan seuraava video. Ciao, morjesta!